aamun radion vieras. Hyvää huomenta. Martina on nyt tänään meillä livenä studiossa. Totta kai me halutaan kuulla tietysti myöskin tämä uuden levyn eka sinkku, Nine Digits. Hyvää huomenta ja onneksi olkoon levystä, Martina. Huomenta ja kiitos. Joo, kyllä kaikki haastattelut ja kaikki näkyvyys kyllä on niin kuin tosi tarkkaan mietitty ja suunniteltu ennen kuin levy tulee pihalle. Ja vähän jaksotetaan, niin kuin annostellaan. Se on niin kuin tässä koko hommassa nyt ollut niin kuin ehkä vaikeinta, että kuitenkin 10 vuotta mä oon niin kuin itse aina päättänyt, miten ja mistä mä puhun. Ja nyt mulla on niin kuin ennen jokaista haastattelua käydään tosi tarkkaan läpi, miten mä oon, miten mä puhun, mistä mä puhun. Ja niin kuin yleisesti kaikki haastattelut, niin ne ei niin kuin mene enää mun itseni kautta, vaan ne menee niin kuin mun promottorin kautta. No en mä kyllä itse asiassa koskaan ole sillä lailla jännittänyt mitään haastattelua. Tietysti niin kuin sitä aina toivoo, että niin kuin löytäisi niin kuin hyvät ja oikeat sanat aina niihin kysymyksiin. Siis kyllä on tullut tehtyä semmoisia juttuja, annettu haastatteluja, mitkä olisin halunnut jättää antamatta, mutta ne on niitä asioita, mistä oppii. Mä oon aika hyvin jotenkin osaan vetäytyä sit siihen omaan kuoreen, että mä en sillä lailla välitä, vaikka mä oon tukka pystyssä ilman meikkiä verkkareissa, niin kuin suoraan sanottuna ihan kauhean näköinen, niin mä en niin kuin välitä, mä jotenkin vetäydyn siihen oman suojakuoreni mun ympärille, että vaikka ihmiset tuijottaa ja katsoo, niin mä en anna niille sitä vastakaikua. Jotenkin sillä lailla mä saan sit olla ihan rauhassa. Ja musta se on itse asiassa ihan kivakin, että niinku sit ihmiset ajattelee, että no hei, se on yksi meistä, niin kuin mä oonkin, ja niin se kuuluu mun mielestä mennäkin. Kritiikki on se, mistä niinku saadaan ne vinkit, millä mennään eteenpäin. Tietysti mä nyt toivon, että mä oon ihan niinku ojaandumata. Tämä seuraava vieraamme ei juuri esittelyä kaipaa Martina Aikaletti. Hyvää huomenta ja tervetuloa huomenta Suomen lähetyksestä. Mutta edelleen uskoo itseensä, niin sitten kaikki muutkin uskoo. Se niin kuin pätee ihan kaikessa, mitä sä tässä maailmassa teet. Tässä vaiheessa sit, niin kuin opetellaan keskittyä olennaiseen ja niin kuin kaikki turha hömppä jää pois. Niin kuin väistämättä se on pakko jäädä, koska niin kuin, tämä on semmoista hommaa, että tähän on vaan niin kuin pakko saada keskittyä, jos sä haluat oikeasti tehdä tätä niin kuin hyvin ja pysyä sillä lailla kärryn kyydissä. All right, eli seuraavaksi kuullaan mun uusi sinkku, Nine Digits.